Niin, tuli tuolta laserleikkuu-firmasta viestiä, että siellä olisi leikkeet valmiit yhteen toiseen custom-projektiin. Täytyy kokeilla, että jos sais tehtyä itse vaikka sellaisen vähän erikoisemman vanteen. Katsotaan kohta minkälaista siitä voisi tulla sitten. No joo, tässä on sitten haettu noin laserleikkurista nämä vanneaihiot. Niistähän tuli niin tän näköiset. Samalla muodolla tulee sitten rosterista leikatut jarrulevyt. Ja kokeillaan tehdä tästä yhteen custom-projektiin, että vähän erilaista vannetta ei tuollaista kaupasta löydy, niin pitää tehdä itse. Niin palataan näihin vanteisiin sitten tuossa vähän myöhemmässä jaksossa. Katsotaan miten me saadaan näistä tehtyä polkupyörän vanteet, miten saadaan napa ja kaikki muut tuohon istutettua. Niin, sitten mulla olisi tässä tällainen muovilevy, PVC-levyä. Siitä mä ajattelin leikata tän tölkin päätykappaleen kokoisen muovin, joka tulee sitten liimalla tonne sisäpuolelle kiinni. Ja tää peltilevy, missä on nämä tölkin avauslovet ja muut, niin se liimataan sitten siihen muovilevyn päälle. Ja sitten siihen tulee vielä tällainen avausklipsi. Se tulee sitten niitillä tosta keskeltä kiinni, niin se tulee näyttämään sitten niinku oikealta tölkiltä. Toki tää ei tule avattavaa sieltä. Näiden kaikkien custom-pyörien ohella myös tehdään noita mopon vanteiden puolauksia. Tuossa on ottaa. Täällä olisi valmiina kasattuna yksi vanne ja viimeiset kiristelyt siihen vaan, niin se on sitten valmis, niin pääsee ton toisen vanteen kimppuun sitten. Niin, tällaisista tarvikkeista syntyy tällainen. Mopo-omistaja on hyvinkin tyytyväinen varmasti. Suora ja siisti vanne. Menossa hakee vähän paraosia tuolta Motonetista ja tarvikkeita tölkkipyörään, niin saadaan projektia niin sanotusti eteenpäin. No niin, seuraavana olisi polkimien asennus. On tämmöiset kapoflättipolkimet, perushyvät polkimet tällaisen pyörään.
No niin, nyt olisi toi lukkokin laitettu paikalleen. Sehän tästä avautuu, sulkeutuu ja hyvin jää lukkoon. Niin pysyy tavarat sitten lukossa, kun myyntiesittelijä tai kuka tahansa nyt lähtee vaikka tauolla käymään. Seuraavaksi mä ajattelin, että pitäisi tehdä tonne väliin tähän pohjalevy. Sitten mä oottelen vielä tuolta laserleikkurista sitä päätytulppaa, että saa sen toisen pään päätytulpan tehdä, kun edellisen menin munimaan sitten niin pahasti. Aamulla kävin hakemaan tuolta Alsemetiltä ton laserleikkeen tuohon tölkin päätyynsä, mikä nyt oli aikaisemmin mennyt vähän munilleen, niin ne oli samalla kerran leikkaamaan mulle nämä jarrulevytkin valmiiksi, mitkä tulee tuohon vanneprojektiin, niin niistä sitten myöhemmässä jaksossa. Tietystihän kävi niin, että mä aloin liimaamaan sitä päätylevyä paikalleen, niin liimahan loppui tietysti kesken. On lähdettävä hakemaan uutta liimaa. No, nyt on liimat sitten haettu. Tää on tää 3M 08115 tämmönen koriliima. Niin tää on oikeastaan ainoa liima, mikä kestää tuolla pulverimaalauksen lämpötilat, niin sillä on hyvä liimata. Se on tutkittu ja testattu. No, sinne olisi liima levitetty ja aika ottaa toi erikoistyökalu. Tää on hyvä tuohon liiman reunan tasoittamiseen. No, se liima-astona on nyt levitetty tuonne pohjaan. Se saa siinä kuivua ihan rauhassa muutaman vuorokauden. Sitten voidaan käyttää tölkki ylös alas ja lievittää tuonne toiselle puolelle